kolmurosta. Kolmon koko morsio. Suomessa on 3 vienalaiseen kulttuuripiiriin kuuluvaa kylää. Ne ovat Rimminkylä Kuhmossa sekä Hietajärvi ja Kuivajärvi Suomussalmella. Rimminkylällä on merkitystä karelianismin syntyyn. Sieltä Akseli Gallenkallella löysi Väinämöisen mallin vuonna 1890. Sieltä taiteilijat Louis Sparre ja Emil Wikström aloittivat Vienan matkansa vuonna 1892, kuten myös arkkitehdit Yrjö Blomstedt ja Viktor Suksdorf pari vuotta myöhemmin. Rimminkylän laitamilla sijaitsee kuuluisa kultalähde eli kultakaltio, josta vedet lähtevät virtaamaan sekä Vienanmereen että Suomenlahteen. Kultalähteestä on kertonut perinteen tutkija Christfried Kanander jo vuonna 1789 ilmestyneessä teoksessaan Mytologia Fennica. Elias Lönnrot vieraili lähteen luona 4. runonkeruumatkallaan. Rimminkyläläisten keskuudessa on elänyt tarina, jonka mukaan se, joka syö lähteestä sammakon, saa sinne kätketyn kulta-aarteen. Suomussalmen vienalaiskylät syntyivät 1700-luvun lopulla. Tuohon aikaan Venäjällä tsaarin armeijassa palvelusaika oli 25 vuotta. Armeijaan joutuvat valittiin arpomalla. Jos ei ollut varaa lunastaa itseään vapaaksi, oli lähdettävä. Se oli usein köyhien talonpoikien kohtalo. Välttääkseen pitkäaikaisen sotapalveluksen jotkut arvankohteeksi joutuneet pakenivat virkavallan ulottumattomiin. Heitä kutsuttiin biekloiksi. Tällainen biekloi oli Hietajärven kylän perustaja Tomentei Sikov. Hän pakeni kotikylästään Venäjän rajojen ulkopuolelle sen aikaiseen Ruotsiin ja otti uuden nimen Lari Huovinen. Vaimokseen hän sai Lapukasta tulleen Toarie Lesosen. He perustivat Hietajärven kylän ja sen ensimmäisen kodin. Osa heidän lapsistaan siirtyi asumaan Kuivajärven kylään. Vaikka Hietajärven ja Kuivajärven kylät sijaitsevat Suomen puolella, niistä pidettiin ennen rajan sulkeutumista 1920-luvulla enemmän yhteyksiä Karjalan puoleiseen Vienaan kuin suomalaisiin kyliin. Vaimot haettiin usein Karjalan puolelta. Vuonna 1845 Elias Lönnrotin apulaiseksi Kajaaniin tullut Daniel Europeus lähti melkein välittömästi runonkeruumatkalle ja saapui joulukuussa Hietajärven kylään. Siellä hän kirjoitti muistiin runoja ja totesi Toarie Huovisesta. Siinä oli vanha eukko, jonka kyllä työn tuskin sain lauluille, mutta sen yksi sana maksoi enemmän kuin monta kymmentä muiden. Toarie Huoviselta muistiinpantujen runojen perusteella Elias Lönnrot muutti Kalevalan rakennetta. Hän yhdisti Kyyttösilmä Lappalaisen ja Joukahaisen samaksi henkilöksi. Se merkitsi kilpalaulantajakson siirtymistä. Kun vanhassa Kalevalassa se oli melkein lopussa, niin uudessa Kalevalassa se vaihtui alkupuolelle. Kun Väinämöistä vaanineella Kyyttösilmä Lappalaisella ei vanhassa Kalevalassa ollut motiivia vihalleen, niin uudessa Kalevalassa hän Joukahaisena kosti laulutaidossa häviämisensä ja sisaren menettämisensä. Toarien jälkeen Hietajärven maineikkaita perinteentaitajia ovat olleet Miina ja Ohvo Huovinen, joilta runoja ja loitsuja ovat panneet muistiin muun muassa Into Konrad Inha ja A.A. Borenius. Muita tunnettuja Suomussalmen perinteenkeräjiä ovat olleet P.J. Hannikainen, Heikki Meriläinen, Samuli Paulaharju sekä Helmi ja Pertti Virtaranta. Ja Karjalan puolelta
Iivo Marttinen. Suomussalmen vienalaiskylistä Kuivajärvi on ollut aina Hietajärveä vauraampi. Kylien yhteinen Tsasonakin on sijainnut Kuivajärvellä. Siellä sijaitsi myös kylien koulu, joka nykyään toimii ortodoksisen seurakunnan leirikeskuksena. Kuivajärven laulajista tunnetuimmaksi on noussut Karjalan puolelta Niskajärvestä naitu Domna Huovinen, jonka laulusatoa on erityisesti koonnut Pertti Virtaranta. 1960-luvulla Kuivajärvelle rakennettiin matkailijoita palvelemaan suuri hirsirakennus. Se nimettiin Domna Huovisen mukaan Domnan pirtiksi. Vaikka Suomen vienalaiskylillä on ollut suuri vaikutus suomalaisen kulttuuri-identiteetin syntyyn, ne eivät aina ole saaneet ansaitsemansa arvostusta osakseen. Vuonna 1940 talvisodan aikana suomalaiset sotilaat polttivat kaikki 3 Suomen vienalaiskylää, ajettuaan asukkaat sitä ennen evakkoon. Sotilaallisia syitä polttamiseen ei ollut. Suomi haluttiin vain puhdistaa kaikesta ryssäläisestä vaikutuksesta. Kylien vienankarjalaiseen tyyliin rakennetut talot kun poikkesivat suomalaisesta rakennustavasta. Sodan jälkeenkään asukkaiden ei annettu rakentaa talojaan karjalaiseen tyyliin, tai he olisivat menettäneet valtion myöntämät korvaukset. Suomen vienalaiskylien asukkailta yritettiin tietoisesti riistää heidän identiteettinsä. Siitä huolimatta vienalaisuus ei Suomesta kuollut. Voimakkaimmin sitä on pitänyt yllä Hietajärven kylän eläjä Jussi Huovinen. Hän on monipuolinen perinteentaitaja, joka hallitsee sekä suullisen perinteen että käsityö- ja rakennustaidot. Jussi Huovisen aloitteesta Hietajärven ja Kuivajärven kylien perinteinen eräalue Murhinsalo suojeltiin. Hänen aloitteestaan kylistä muodostettiin Suomen ensimmäinen maisemasuojelualue. Jussi Huovinen ei ole piilottanut taitojaan vakan alle. Hän on ollut siirtämässä runolaulun taitoa kansanmusiikin ammattilaisille. Hänen keskeisestä repertuaaristaan on tehty äänilevy. Hän on ollut auliisti jakamassa tietoaan tarvitsijoille. Ja hänen kätensä jälki näkyy paitsi hänen itse rakentamassaan kotitalossa, kuin myös kaikkialla Hietajärven ja Kuivajärven kylissä. Kunnioittaakseen Jussi Huovisen elämäntyötä ja maksaakseen valtakulttuurin puolesta Suomen vienalaisille velan suomalaisesta kulttuuri-identiteetistä, Juminkeko-säätiö rakennutti Hietajärven kylään Jussi Huovisen pihapiiriin Vienan karjalaisen perinnetalon. Kyllä tiedän tuulen synnyn, missä on tuuli tuviteltu, vihurini vihytelty. 2 kantosen välissä pajupehkon peittosessa karahkaisen kainalossa. Pysyötti kana imetti, mäne tuulella tomu. Valmistuttuaan perinnetalo luovutettiin Jussi Huoviselle elinikäiseen käyttöön. No oli se miekin meni sitä erään kerran tuonne pöllin kuorintaan tuonne metsään ja kuoritan siinä pölliä ja sitten rupean issun siihen tupakilla ja vapaan tupakiksi ja alan polttaa, niin se tulee siihen samoin siinä rassassa alkaa, että
Jussi, älä istu. Komensi sinua. Komentamaan. Joo, on se semmoista. Kyllä ne luonnon asiat on tärkeitä ja On ne, kauneus. se on kaikki siinä, siihen liittyy niin paljon, että sitä ei moni oikein, en tiedä, ei tietenkään kaikki ja paljonhan sitä on sitä, joo, vaan se on minun mielestä se on kyllä oikein, se on suurin semmoinen elämän se piiri, mikä tähän luontoon liittyy. Jään tuulen synnyn, missä on tuuli.